Oikein hyvää päivää. Se on innovator.comissa Niko tässä moro. Tällä videolla mä haluaisin näyttää sulle erään todella epäreilun tavan päästä moniin eteen hakutuloksissa. Ja tämä on Suomessa vielä aika vähän käytössä, että markkinoijien käytössä tällä hetkellä on tulossa. Ja mä ajattelin, että voisit hyödyntää tätä ihan omassa liiketoiminnassa. Ja mikä tämä juttu sitten tosiaan on, niin se on Google Authorship. Ja Google Authorshiphän tarkoittaa oikeasti tällaista persoonallista hakutulosta suoraan hakutuloksissa. Voidaan tästä klikata tuossa, me voin näyttää, että miten itsellä on. Ja täällä komeilee niin oma naamakuva suoraan täällä hakutuloksissa. Ja kuten varmaan itsekin huomaat, niin aika hyvin pomppaa esille tämmönen. Ja tää on monessa tapauksessa huomannut, että pomppaa pienempikin teksti, niin pomppaa pidemmän tekstin ohi suorilta, jos on vaikka uusi blogi, niin kannattaa hyödyntää ehdottomasti tämmönen asia. Ja tutkimusten mukaan tämän jälkeen, kun on lisännyt juuri Google Authorshipin, niin 150% on kasvanut klikkaukset. Että se on aika älyttömän suuri summa artikkeleihin klikkauksia lisää, mikä tuo sitten sulle asiakkaita tosi paljon. Ja kuinka tämä otetaan sitten käyttöön? Okei. Itse käytän ja tykkään tosi paljon tästä Yoast WordPress SEO lisäosasta. Ja täällähän on pääseekin helposti, että klikkaa SEO ja sosiaali, niin pääsee tämmöiseen kohtaan. Ja täältä sitten pitää klikata Google+, niin täältä voi valita autorin suoraan kotisivuille ja sitten artikkelisivullekin tämä tulee. Mä nyt näytän sulle, että miten tämä tehdään sitten, otetaan käyttöön. Ja se, täältä kun se on valittu, ja sen jälkeen tarvitaan linkki. Ja hypätäänpä heti tonne Googlen puolelle. Eli mennään ihan Google Plussaan. Ja täältä tarvitset klikata etusivu, profiili ja tietoja kohta. Sitten rullataan tänne alaspäin ja laitetaan, että muokkaa. Ja kirjoittaa kohteisiin kohta on se justi, että mikä tarkoittaa tätä asiaa. Ja jos ei sulla ole käytössä WordPress, niin varmasti löytyy oma keinonsa käyttää, että voi olla vähän vaikeampi. Tänne vaan tarvii lisätä lisää muokattu linkki. Laittaa, että innovitale.com ja laita, että tallenna. Siinä antaa nyt tehdä vielä kuitenkin. Joo, pystyn tekemään. Ja kun tämä on tehty, menee tänne URL-osoitekenttään ja ottaa kopioi, jonka jälkeen sitten pommataan takaisin tänne asetuksiin ja liitetään kyseinen URL-osoite. Ja painetaan vaan, että tallenna. Sen jälkeen käydään vielä lisäämässä tämä kyseinen sama osoite oman profiiliin. Eli rullataan alas, otetaan käyttäjät, omat tietosi. Ja sitten rullataan vähän tänne alaspäin. Tällä on oma tämmönen kohta justiinsa. Google+. Niin. Tähänkö pistät oman tämän saman linkin, mikä oli tuolla eessä, ja painat täältä alhaalta, että päivitä käyttäjätiedot. Niin nyt se Rel-authori sitten tulee toimimaan kuten se pitää. Näin helppoa on lisätä Google Authorship omaan käyttöön. Että sä voit sitten tsekata jostakin tietystä artikkelista, että napataanpa tuolta itseltä joku artikkeli auki blogin kautta. Ja otetaan salaiset reseptit totta kai. Ja mennään tänne testaustyökaluun. Täältä klikataan, että esikatselu. Ja täällä näkee sitten, että kuva näkyy heti suoraan tässä hakutuloksien vieressä. Ja täällä sitten lukee, että Google-profiili ja profiilin nimi. Niin nämä kannattaa katsoa, että nämä on oikein. Ja tekijätiedot toimivat tällä verkkosivulla. Voit samalla myös katsoa täältä muuta asiaa, että mitä kaikkia mahtavaa lisätietoa yleensäkin Google-susta tai sun sivulta saa.
Pistä vielä tuonne blogiin tämän videon alle pari linkkiä, että mitä kannattaa tsekata, että jos sulla ei vaikka ole WordPress tai on vähän erilainen toimintamalli, hakukoneen optimointi, lisäosa, niin mitä voit hyödyntää. Jos tykkäsit tästä videosta, jätä ihmeessä kommentteja tuohon alas ja kerro myös kaverille. No eikä pahimmalle kilpailijalle kuitenkaan, mutta kerro kaverille. Okei, kiitti, moro!